Tuupe, tervetuloa morjesta. Nyt mä ajattelin kokeilla tämmöstä modipakettia, eli Better Minecraft. Ja plussa vielä, eli tässä on 300 erilaista modia ja yhdessä paketissa. Ja ei voi tulla vähän niinku ihan kaikkee. Vähän mä olenkin tätä kerinnyt aloittelee. Alkuun ei tullut oikeastaan mitään tästä, kun tässä on vähän kaikkea parempaa, mitkä vetää sua paljon paremmin turpiin. Nyt me edes pääsin jonkinnäköisesti kärryyn. Sitten tässä on erilaisia tapoja, millä tehdään aseita ja työkaluja. Kaikkea. Kaikkea. Erikoista ja ihmeellistä, ainakin itsellä kun ei ikinä ennen mitään muuta Minecraftin modia pelannut. Sen verran, että mä nyt vähän olen saanut jotain tavaraa ja kävin vähän kurkkaamassa naapurit. Naapuritalo. Se oli tuolla. Siellä on vihaisia kavereita, mitkä hyppäs tuot ylhäältä mun perään, kun mä kävin kurkkaamassa yhtä niitten laatikkoa. Mä en kyllä ton talon elvoimen sisällä, kun mä pieksee mua aika pahasti kyllä, jos mä menen sen sisälle, mut mä pääsen vaan kurkkaan jostain pikku kolosta vähän. Mä en huomannu mua. Mikähän se oli? Ei. En huomas muut. Joku hauta. Päästäisikö jos me kiertämään tuota taloa? Täällä on jotain pain. Aspen. Ihan outoja puita. Tiedän mitä oli ensin. Nyt tuli joku. Ei nää mitään, joku ampuu mua. Joo, joku kukkari tappaa mut. Hei.
kuolen. Mä en tykännyt siitä, että mä käyn kurkkimassa, mitä siellä on. Susta en tykkää. Joo. Ehkä se ei ollut hyvä idea. Kaa kerran kävi siinä tuuri, että sai sieltä jotain otettua. Tulee vähän niinku... Tulee iltakin. Jaa, mikähän toi? Punaisen örkin naama tuolla. Kartalla on. Suojaa. Oh no. Kyllä läisit pelastaa, mutta ehkä. Ei käärme. Ottakohan se hävitä? Ei. Se on lumottu varuste, että se oli vissiin. Vissiin aika kova jätkä. Ai. Tuo. Mä vaan toi ei lyö mua, niin
todennäköisesti nää tulee noista salamanniskuista tänne. Jop. Älä nyt. Ole tosissas. Kaikki on kun niitä tarvitaan ja luuranko vielä. Hajuu tää kirveskin ennen kuin mä edes saa noita. Minkä pois kuole sinä. Tosti se ei päässy. Jes. Oikeesti. No tässä tää... No. Saan korjattua ton ja... Käytä näinkin, kunhan voin. Luuraa koko ajan. Muutosvahinko 10. Se on 8.
Kyllä, tota. Joo. Nyt se ei tee. Jotain. Voi. Hei. Kaivan nyt se. Tähän on tippu Project Protection 6. Mä olin vähän tyhmä, kun mä vahingossa menin tekee kypärän, mut Slayer. Oho. Oho. Mitä Hellsteel 3, Unbreaking 5, Slayer 6 ja Projectile Protection 6. Oho. Vaikuttaa. Vaikuttaa, että oli ihan hyvät tavarat. Se tosiaankin on. On paljon modeja, mistä tässä on vasta niinku pieni pintaraapasu tähän. Seitsemän vahinkoa, mutta noi enchantit tekee vissiin. Toi pitäis noin ainakin suojata aika hyvin. Käytään alhaalla kurkkaamassa. Alkujaan mä en edes täällä pärjännyt kunnolla, mut katsotaan muuttuuko toi tilanne nyt. Ja yhtäkkiä. Mä löydetään joku.
Eipä tietenkään. No mä ajattelin tehdä tuohon kämpän viereen, mihin mä näet teitä majapaikan kaivokseen. Okei. Okay. Mikäs sä oot? Eli tota mä en pysty kaivaa. Mitähän ihme tänään on? Wow. Sä ei kähdy. Goblin traderi. Efficiency 6 sais. Oho. Viis lohi käärmeen päätä. Nonne. Oho. Sulla on jousipyssy vai? Luujauho. Joo, ehkä mä tarvin paremman hakun. Hei. Tässä tän nyt tippuu. Mikä sä oot? Joo, creeperi. Ei. Miten sä teet noin paljon vahinkoa?
oli ihan hullu kaveri. Mulla on kyllä jousipyssy, mutta mulla ei oo yhtään nuolia. Eikä yhtään varastotilaa. Tässä mä sulle pärjään. Noin pienet on kaikkein pahimpia. Aikaisemmin kengurut kyveti mua turpaa. Kukkaset vieksi mua. Kaikki veti mua turpaa. Katsotaan ne. Kohta joku tulee taas joku pikku... Pikku kirppu ja hakkaa mua. Nähkö? Tuo löytyisikö tuolta salamasuunnasta mitään? Ai. Yes. Sinä siitä pois. Ooh.
Hyvät housut. Oho. Mikä toi on? Pista heikko. No onneksi mä saan tavarat takaisin, mutta ei siis. Ehkä. Mä vaan juoksen lujoo. Ei noita. Kai se meni hyvin, mutta... Sitten ei enää. On mun tavara juttu, onneks noin... Pysyy mun ruumiin noi tavarat. Tätä sais pelastettua tavarat. Se tossa. Tähän jäi vielä jotain, mutta pitää tyhjentää tavarat. Mm.
Vai siinä sit on. Mä sain nuolia. Nuoli vastaa pitäisi olla. Tässä on suht hyvät. Aika huonossa kunnossa. Kahdeksan. Mulla on niinku kaks noit nuolia vastaa. Sit hyvä ase, mutta kolme nuolta oikee. Olisiko mun tarpeeksi rautaa, että mä saisin korjattua noin? Shots have spectral arrovi. Okei. Tarvitsiko nyt jotain muutakin kuin tuota nuolia vastaan suojausta? Huhhuh. Push on, I get it, I pull on.